ollaan siis nyt Koreassa. Kyllä. Niin millaista täällä on? Ihanaa ja vaihtelevaa. Vaihtelevaa, joo. Ja meillä on hyvä sää tänään. Mahtava keli, lämmin ja semmonen sopivan pehmeä. Kyllä. Mitäs mummo on tykännyt? Täällä olosta. Niin. Erinomaista vaihtelua, elämää, jota ei varmaan toistu. Ei, kyllä. Ei sitä tiedä, jos tuutkin uudestaan. Ei sitä tiedä. Suosittelisitko sä Koreaa sun kavereille? Suosittelen. No mikäs täällä on parasta? Paljon toimintoja. Niin. Joo, ja hyvät ruuat. Joo. Tää on ilmeisen rauhallista paikkaa. Tää ei ole samanlaista kuin keskustassa. Ja onhan tää keskusta myös, tää on kaikki Soulia. Niin. Souli on vaan tosi iso. Niin. Joo. Joo. Mehän tosiaan mennään katsomaan nytten. Ja kun mehän ollaan jonkin kanssa nyt muuttamassa, niin mietitään, että olisiko tää hyvä semmonen talo asua sitten uutena parina. Me ollaan menossa nyt tänne, mutta tää on nyt se viimeinen talo, mitä me katsotaan. Okei. Katsotaan. Näitä mä aina hämmästelen, että miten niin jos tää on ihan tavallinen asuintalo, niin täälläkin on mainoksia. Niitä on joka paikassa. Sitten se on kiva, kun on tällaiset niinku peilit, niinku se tuo semmoista hissiin, semmoista avaruutta. Niin. Niin näissä kun katsoo, niin näähän on, nää ei ole ihan uusi tienrakennus. Oi mummo tykkää kyllä korkealla. Joku paksut seinät. Paksut nää. Tää mitä oli tässä sanomassa justiinsa se, että tää on 2000-2010 aikoihin rakennettu. Ja se on siis Koreassa, se ei ole ihan uusi. Meillä on Suomessa tämmöistä, eikö nää uusi vielä? Tää on ihan uusi vielä. Tää olisi aika uusi. Oli hyvä korkeus. Oli hyvä. Olisiko pitänyt vähän korkeammalle kanssa? Ei haittaisi vaikka olisi. Ei niin, ei haittaisi. Tultiin nyt tänne sisään, voitte tulla. No niin. Tässä otetaan kengät pois niin kuin Suomessa. Joo. Oi kun tähän on siisti. Kyllä. Ai, ihana. Ihan hyvä. Tää näyttää Parveke. ihan niinku uudelta. Onko nää ihan uusia kaikki? Niin, kun yleensä nämä vanhoihin taloihinkin niin sisältä kuuluvat. Joo. Siis tää on tosi modernia, tämmönen niinku uuden aikainen, ei uskois kun ulkoilta tulee. Niin, nää Tosi on. nättiä. Todella hieno. Käydään kattoo ulkoa. Voi, täällä on joku ihana parveke. Täällä Oi! uimavaatteita ja näin auringonvalossa. Onpa hieno. Joo. Sitten jos avataan. Lää nojaa Tää siihen. mulla minä katoin. Ihanaa. Oikein hyvääkö? Onko siellä varmaan kun koulukin, kato, näkee lapset menee siellä edes takaisin. Ja toi on tosi mahtavaa, jos tonne voi laittaa kuivamaan kaikki. Niin. Joo. Se on aivan niinku tommonen oma tommonen kuivauskaappi tai tommonen. Se on jännä, jos olette korealaisia elokuvia kattonut. Niin kaikilla on sohva, mutta ihmiset istuu lattialla siihen eteen. Minkä takia sit on sohva? No kyllä talossa sohva pitää olla. Pitää. Niin, että siinä voi sitten Joo, mutta sitten ollaan roikoilla. totuttu, että se on mukavampi kato istua lattialla. Istutaanko lattialla? No siis itse asiassa se olisi hirveän paljon niinku järkevämpää istua lattialle, tulisi sitä liikettä. Niin. Et kun me istutaan liikaa niin aina penkeissä, niin meillä ei tule sitä, sitten me kangistu. Tai sohvilla saa olla, mutta meidän pitää alkaa, kun meille tulee vieraita, niin me istutetaan ne seuraavaksi lattialle. Sitten toisaalta tässä on ilmastointilaite. Joo. Täällähän tulee kesät niin kuumaksi. Joo, semmonen ehdottomasti. Onko siinä niinku tämmöinen viilenin vai onko se joku puhdistin? Jos sulla luki, mun mielestä tuolla luki joku filteri tuolla takana, se saattaa olla semmonen. Mutta kyllähän kato, jos se on ilmalämpöpumpputyyppinen, niin sehän aina niinku... Onko Suomessa nyt ilmastointi? Silloin kun mä oon asunut meillä, niin eihän meillä ole ollut. Onko tämä muuttunut niin, että nykyään on enempi ja enempi? Onko se ilmastonmuutoksen takia vai? No, kerropa sinä. Niin. Että kuuma on niin välillä, että kyllä se on kiva olla. Ostettaisiko Koreasta sellainen sulle? Eikö se? Joo! Vähemmän Oikein Korea. Niin yritetään niinku jokainen tila käyttää. Niin. Niin tässä on jääkaappi ja se aukeaa näin tästä. Ai miten kätevä. Katos. Semmonen kun pitäisi Kato, olla. meillä on aina se yksi ovi ja sun on hankala sieltä. Tämähän on ihan tosi hieno. Pitäisikö vaihtaa jääkaappi? Jääkaappi meni vaihtoon. Ehdottomasti ja keittiöremontti. Kyllä. Siinä on pakkanen Joo. Joo. ja siinä on kimchi-jääkaappi. Erikseen. Niin kato, kun kimchi tarvii vähän erilaista lämpötilaa. Niin. Laitetaan kiinni, ettei se lämpene. Mutta kuka voi syödä niin paljon kimchiä?
Syöt sitä joka päivä, niin kyllä se. Jos mä äkkiä kurkkaa, niin tässähän on kans jo kauhean iso, tosta riittää pitkäksi. Nyt mä ymmärrän, me ei ymmärrä niinhän sitä on hankala elää, jos ei ole kaappitilaa. Ainoa kyllä mikä tähän vielä voisi korjata. On kuivausta. Niin, joo. Se on se ainoa asia, mikä voitaisiin Suomesta ostaa Kyllä, tänne. kyllä. Ja sitten pesukone. Joo. Ja jännä, jos huomaatte tästä. Just. Niin kyllä. Niin saa enempi niitä kippoja mahtumaan tänne ja vähempi. Sitten se pitää, miten pestään sitten, onko siinä erillinen astia sille, kun näitä puikkoja, syömäpuikkoja, niin ne laitetaan tohon. Sitten siellä on mikroaaltouuni. tämä on mikro ja uuni. Niin, se on niinku samassa. Mutta se on vähän pieni uuniksi, mutta ehkä me pärjätään. Joo, kyllä. Ja tästä säädellään varmaan sitten tätä ilmastointia. Ei vaan tässä kun joku eikö toi avataan ovi? Pimpottaa, niin me nähdään tästä se videolla, kukaan meinaa tulla. Nyt joku kenestä tykkää, niin et vastaa ollenkaan. Joo. Sullakin pitäisi olla semmoinen siellä kotona, missä näet kasvot. Täällä on sitten tosiaan. Niin tässä on tosiaan vaatetilaa, niin kuin tosiaan kun Koreassa on kuitenkin pienemmät nämä kämpät. Uuteen avioliittoon menneillä ihmisillä, niin on tämä styler. Sinne laitetaan vaatteet. Näin. Ja sitten se niinku niitä silleen heiluttaa silleen. Mut se vähän niinku korvaa vähän silittää. Onko siinä joku semmoinen höyryttää, niin se vaatteet pysyy niinku hyvänä? Joo, kyllä. Et siellä on kuivaa, että se olisi talvella kastuu vaan. Se on vähän helpompi, kun mä itse sitä puhaltaisin. Siis mä en ole tämmösiä nähnyt ollenkaan. En minäkään. Ja sit siinä on kaikki, että se voi varata kelloa ja näin. Niin sitten ei tarvitse katsoa vaatteet joka kerta pestä. Meillä nostetaan. Siis mä oon ihan... Sinä haluat nyt kaiken. Sä haluat avattavan roskiksen ja tarvitset kimchiä ja kaapin ja... Kimchi. Fighting. Kyllä. Ulkopuolelta tää on tämmönen vanhempi talo ja sitten täällä on huippumoderni tää sisällö, kaikki tekniikka. Suihkualue. Täällä on ihana toi kylpyamme. Joo. Ja sitten tossa on toi. Ilmastointi. Toi, kuule. Niin, siinä on toi, se tehostaa. Sitten on kuitenkin tuommoinen pieni ammekin vielä, että siellä saa... Vai ostettaisiko me tämmönen imuri? Ai. Oho. Se hyökkää. Varpaat on vaarassa. Joo. Se on siis se latausasema tämä. Joo. Nyt se lähtee tosta sitten katoon. Ja tuossa latausasemassa niin se myös tyhjentää sen saman. Siellä on sitten joku... Ei oo totta. Kyllä meillä on vanha se nyt ei tykännyt lähteä. Niin, tossa on kans. Täällä on oma. Mutta se, että mikä on hämmästyttävää, niin tää ei tunnu pieneltä. Tää on tosi toimiva. Joo. Niin sitten sen paikan omistajan kanssa pystyy keskustella siitä, että mä voin pyytää, että me kuule tuodaan itse vaikkapa... Joo. Nämä on suunniteltu näin hyvin. Että mitä? Se ilmastointi sille saunahöyrylle. Se ei ole niinku täällä Koreassa on semmosia yhden henkilön istuttavia saunoja, mitä on Suomessa vaikka kuntosaleilla. Niin, että sitten istuu yksin siellä kopissa. Joo. Siinä se on. Tietysti se, että täällä on todellakin varmasti aina nämä ilmastointilaitteet. Suomessa ei ole aina. Joo. Pitää ostaa erillinen se ilmalämpö. Aivan. Ja kodin tekniikka on vaan ihan eri tasolla. Joo. Että se on sitten niinku puolet. Ja meillä ei syödä kimchiä niin paljon. Niin. Mä itse mietin, että tommonen styler on kyllä aika hieno. On se kyllä, joo. Siis jos käytän. Se kalleille vaatteille ja tämmöisille, niin se... Tämä on hyvä vaihtoehto. Kyllä. On hyvä. Kannatan. Hyvä. Sanotaanko me Suomessa hyvä vai mitä? Joo. Hyvä. Hyvä. Nää metroon. Te olette varmaan aikaisemmin käynyt Koreassa. Ollaan käyty metrossa. Ollaan. Onko meillä Suomessa metroa? Onhan meillä. Tässä on yksi suora. Nyt tulee ei se nyt enää ole. Paljon pidemmälle Espooseen mitä ennen. Okei, että se on jo vähän, se on pitkä yksi linja. Joo, se on pitkä. Niin täällä sitten saadaan vaihtaa sitä linjaa myös. 4 ja 7. Joo. Niin, jos mä haluan mennä Oidoon, niin... Se on tuo väri, joka kertoo sulle. Niin. Se on niin, tässä näkyy, että 4 on pääteasema. Mun mielestä saattaa olla pääteasemia ja sitten välillä on myös niinku kuuluisimmat pysäkit siellä. Niin, ihmiset hahmottaa, että aina sehän on siellä. Se suunta tulee sillä selväksi. Joo. Täällä on kauhean siistiä. Pitäisikö sulle tämmöistä avaraa? Kyllä. olla, niin mä siis mun käsittääkseni, jos en ole ihan väärässä, niin näähän on myös niin, evakuointialueita nämä metrot. Joo. Jopa meidän talossa. Ainoa mikä tällä tuntuu, että on niinku erilaista, että on se ainakin, että mä en koskaan löydä täältä roskakoreita. Roskakorea, aivan. Niitä on vähän, niitä on ehkä tuolla aseman lähellä, mutta Koreassa okei.
Se on kyllä totta, että ulkomaalaiset aina miettii, kun Koreassa ei niinku julkisia roskiksia paljon ole. Joo. Suomessa ei osata tehdä sellaisia portaita, jossa tää pysyy samassa tahdissa tää kädenpito. Ei. Se on liian vaikeeta. Aina sun käsi on liian pitkällä. Ai. Ja täällä kato pysyy Joo, ihan. että se menee silleen niin kuin näin. Jos aina se kyllä pitää kääntää käsi takaisin. Niin tää pysyy samassa tahdissa. Joo. Ja mä en tiedä miten ei Suomessa, että onko se niin vaikeeta sitten vai? Siellä on joku. Joo. Mitäs mummo on mieltä metrosta? No metro on ihan jees. Ihan jees. Joo. Joo. Tää on varmaan aina joku Suoraan joku joku käännös. Ja Koreassa musta tuntuu, että vähän puuttuu kyllä se vanhemmissa asemissa, näissä uusemmissa eri. Ja vanhemmissa on ne hissejä ehkä vähän vaikeasti löytänyt. On tarkistaa paljonko on. Sun pitää itse katsoa kuule nyt. Mistä sä näet? Joo. Vielä pääsee. Kyllä sillä pääsee. Voit ottaa kortin pois, ei tarvitse. Mut yksi mikä oikeesti mystinen on tää kartta. Tätä kun alkaa katsoa, nää on aika pienellä kirjoitettu. Joo. Se on aika helppo. Ois siinä alla. Joo, eikö nyt tätä mä katsoin? Joo, nyt mä ymmärrän. Tossa oli ne päätepysäkit. Joo, kyllä. Tottunut metron vaihtamiseen, kun on yksi linja, niin ei tullut tarvinnut edes miettiä tätä. Joo. Niin kuin sanotaan Chungcheongbro tai Chungjin University, niin suomalaiselle se voi kuulla samalta. Se on ihan Kyllä. totta. Ja sit joutuu nopeasti aina niin tekemään ratkaisut. Se kertoo sulle saman tien, sun ei tarvitse itse miettiä. Niin. Joo. Ihan helppo oli. Neloslinjalta pystyy mennä vaikka 7. linjalle, niin kuin 7-linjalle. Ja sitten nyt me mennään Sadang-asemalle. Neloslinjalta pääsee vaihtaa sitten vaikka 2-linjalle. Täällä pystyy kato shoppailla Niin, samaan tää on musta aikaan. niinku jännä, että tää on ihan tämmönen niinku oma maailma, voi kun ihania. Meillähän on niinku metrotunneli, niin siellä ei tietenkään, kun ei meillä ole tämmöisiä isoja, niin ne on vaan tunnelia. On jossakin maissa, siis ei mun mielestä kaikissa, missä on nyt matkustanut, ei ole tämmöisiä. Mennään tosiaan, otetaan metro ja yksi pysäkki vaan vaihdetaan. Mennään sitten siellä syömään. Miten voi olla näin moderni ja hieno metro? Niin, eikö sä sanonut siitä, että Suomessa, miten me Nokian takia ollaan ajateltu, että me ollaan hirveän kehittyneitä. Ja sun ensimmäinen reaktio, kun sä tulit Koreaan, oli se, että eihän me olla mitään. Täällä on niin paljon ihmisiä. Joo. Ja täällä ei ole kuitenkaan, niin täällä on tosi harvoin sitä sellaista, että sitä mä ihmettelen, että miten nämä on niin suunniteltu tosi fiksusti. Ei tuu, ehkä puhutaan ruuhkaa, että eikö täällä ole semmoisia? On. Mutta ei siinä tule tungouksen niin kuin moniin suurkaupunkiin verrattuna. Kova on vauhti. Tää on niinku tutkittu. Pitipä lähet äkkiä. Joo. Tämä on erikoista, että on oppinut jonottaa, koska niin useinhan meillä niin ihmiset saattaa rynniä. Joo, kävelee, niin ne osaa mennä nätisti eikä ne törmäile. Kyllä. Me mennään tähän kulmaan, niin tässä on nämä sivupaikat. Tuut sä istumaan tänne? Joo. Ja ollaan nyt pysähdytään. Näetkö sä tuosta taulusta? Siinä tulee nuoli. Katsotaan kohta, nyt se kertoo, että 2-linjalle mennään. Niin Vesakin voi ryhmittäytyä sinne päin. Tonne päin. Ei mennä liian nopeasti. Joo. Mitä se siellä on? Mä muistan sieltä Briteistä. Joo, ja siellähän aina tulee koko ajan mainittu. Mind again. Mutta täällä on kuule ihan pieni, niin se onkin. Ja on varovainen, sitten ei kaaduta. Joo, ei, kyllä mä oon tottunut näissä olen. Minä oon tottunut näissä olemaan. Kato, me ollaan saman pituisia. Kylläpä se on mukavaa, että me on kasvanut. Sinä oot kasvanut. Ja taas ne toi meidät shoppailemaan. Jaha, en pidä ollenkaan mahdottomana, mutta en minä nyt enää aio muuttaa. Ei oo mitään, tulla uudestaan vai? Minkä sitä tietää, jos musta tulisi vaikka hirveän rikas? No vai, niin, mikä sen... Mä ostaisin sulle asunnon täältä. Joo. Tulisitko sitten? Tulisin. Joo. Saat koirankin. Joo. Exitti on. Eihän siellä enää kuvata. Me oikein on mausteinen, niin mä kuule rupea yskemään. No, mutta pyydetään. Ei, mutta se on kuule vaikea. Niin, mutta pyydetään, että jos sieltä sais vähän niinku Joo. vähempi mausteista.
tuosta metrosta. Joo. Niin jos miettii sitä Suomen metroa, niin olisiko siellä jotain, mitä täältä Koreasta voisi sinne Suomeen laittaa? Mä heti ainakin haluaisin nämä tämmöiset sulkeutuvat. Joo, okei. Ja sitten se voi olla, että Helsingin metrossa on tällä hetkellä metrokuskit. Saattaa olla, että täällä on automaattimetrot. Joo, mäkään en ole itse asiassa ihan varma, mutta Ja uskon, Helsingissä tarkoitus laittaa ne ovet, mutta se jäi jotenkin siitä kiinni, että sitten päädyttiin kuitenkin siihen, että kuskit on vielä toistaiseksi. Että Minä osaan muuta, kun se on kiva mennä metrossa aina. mua siellä Suomen mennessä aina vähän järkyttää. No. Ja sitten myös se on niinku, ne on niin sotkuisia ne graffitit ja tämmöiset. tiedätkö, mistä se oranssi väri johtuu? No, Se johtuu siitä, että silloin kun metro tuli, Joo. niin Helsingin liikennelaitoksen kaikki ratikat ja bussit, kaikki oli tarkoitus muuttaa oranssiksi, jotta ne näkyy paremmin liikenteessä. niin, Ja siksi ne penkitkin oli oranssia ja metrokin on oranssi. joo. Mutta sitten ihmiset ei tykännyt, kun ratikat oli oransseja, kun ne halusi ne vanhat vihreät takaisin. Niin. Niin sen takia ne ratikat on nyt sitten vihreitä ja sitä oranssista vähän niin kuin luovuttiin. Ai jaa. Musta on kyllä hölmöä, koska mitä niinku, en kyllä Niin, usein mutta- auton kanssa ollut, että törmääpä metroon. Niin, mutta se Joo. tarkoitti oikeastaan niin kuin niitä ratikoita. Niin, että yhdessä joo. Että ratikat näkyy paremmin, kun ne on oransseja, mutta kun Joo. ihmiset ei tykännyt siitä oranssia. Me ollaan nyt menossa syömään. No ei se. Niin. Se on semmoinen, että sieltä tulee monta erilaista lautasta ja kipposta ja Joo. semmoista pääsee No mutta kokeilemaan. yleensä ainakin sillä kokemuksella, mitä täällä on ollut, niin täällä on aina ollut hyvä ruoka. Niin. Tästä sisään. Arvaatteko mitä mä tilasin? No, Arvatkaa. Tai mitä kuvittelisitte, kun tultiin tähän, että millaista ruokaa täältä tuli? Riisiä, kasviksia, Riisiä, kasviksia. lihaa. lihaa. Joo. Mitäs mummo, miltä näyttää, mitä tulisi mitä ruokaa? Tämmöisessä ravintolassa. No se on, kaikki on muu hyvä, kun ei ole vaan liikaa tulista. Niin, tuli ne ei ole vähän Joo. vaikea. Kimchi. Kimchi. Mä oon alkanut tykkää kimchistä, mutta mä oon edelleenkin järkyttänyt jollain, että syödäänkö sitä joka ateriaa? Kyllä. Ja sit kun niitä on monia erilaisia, että se ei ole pelkästään sitä kiinakaalikimchiä, vaan sitä kiinakaalikimchiä ja porkkanakimchiä ja... Ja meidän mielestä se oli aivan. Sehän lähti kesken sitä kuvauksia meidän pöydästä ja lähti yläkertaan hakemaan niitä kimchipurkkeja. Tuli takaisin ja sillä oli kimchipurkkeja. Justiin. Joo, Mikä se on on oikein, mistä se on tehty? Kun sä laitat pavut, niin sitten kun ne fermentoituu siellä kastikkeita, eli on samjang, gochujang, doenjang. Doenjang on vähän niin kuin jos me tiedetään japanilainen misokeitto, se on saman tyylistä, vähän eri makua. Niin misokeitto, samjang on sellainen, se on se, kun lihan kanssa eilen dipattiin se semmoinen. Joo. Ja nämä tulee siitä pavuista. Joo. Sitten se liemi, joka siitä fermentoidusta tulee, niin siitä tulee soijakastike. Ja nämä on kaikki samaa fermentoitua soijaa. Oi. Oi, oi. Oi, Sä tilasit. Katsotaan. Otan noin pois, noin pesut. Onpa käteellä. Oi, yes. joko sä otit? Joo, ja siinä on lihaa. Joo. Kato mitä toi. Se on simpukkaa ja... Ja siinä on myös ihan lihavesaita. Kyllä on lihaa, joo, kyllä. Kuumanit tätä ei kannata koskea, ei todellakaan tunne pohjaa. Me laitetaan vähän vettä sinne. Raratapa vähän mulle. Tämmönen me tehtiin silloin kuvauksessa. Ja miltä se vaikuttaa? Tän annetaan. Ihanaa. Onko hyvä? On. Joo. Laitetaanko tää? Laitetaan kiinni aina Joo. ja sitten tää nostetaan. Sä voit sivuun nostaa sen. Eka maistetaan, otetaan siitä just niinku tätä bulgogia. Niin eka maistetaan pelkästään lihaa, sit maistetaan sitä riisin kanssa. Siirrytään seuraavaan. Voit, mutta joo, täällä on sakset kanssa, jos sä haluat. Chal mokkessenida. Chal Chal mokkessenida. mokkessenida. Joo. Chal mokkessenida. Joo. Hyvä. Kyllä. Hyvä. Ne voi sen riisiä kanssa ottaa. Joo, ja kohta suuta. Mitähän tuossa mahtaa olla se liemen mauste? Tässä on joku semmonen, mitä mä en tunnista. Siinä on sientä ainakin. Sientä on ja joku mauste siinä. Joo. Sessamkastike, soijakastike, jotain tämmöistä siinä on. Hyvä.
täällä ei niinku peitetä ruoan makua niinku mausteilla, että mausteet korostaa, koska tavallaan niin liha ei välttämättä maistu sellaisenaan tosiaan kauhean hyvältä, jos ei se ole. Niin tää on jotenkin se, tää on niinku oikeesti herkullista. Otan lusikka sulle taas. Se on hyvä. Kiitos. Joko me voidaan näitä maistella näitä muitakin? Kimchi, joo, mutta tätä kohta maistetaan yhdessä. Okei. Mitäs toi maistuu? Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Mä maistan tätä tuosta. Mummo saa puikoilla kättä. Joo. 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 Lihaa palaset. Jännityksen. Tästä mä tykkään. Jees. Kumpi on parempi? Mä tykkään tosta. Tää on kyllä hyvä. Tämä. No. Tää on niinku mureempi. Joo. Niin ja sit semmosen jotenkin ainakin tutumpi Syvempi mauste. maku. Joo. Mitä se on? Simpukkaa. Voidaanko maistaa tätä simpukkaa? Mä maistan Joo. jo. Tää on hyvä kanssa. Onko? On, se on pikkupala kerralla. Onko se sitkeä? Hyvä. Ei oo sykkää. No semmonen simpukka mä sen sitkeen, mutta Joo, mutta ei se on niinku... Pitäisikö leikata mummolle pienemmäksi vai? Ei. En mä haukka, jos haukkaa pikkupalan siitä, niin... Kyllä. Mikä se, onko meillä joku sanonta siitä, että kun on hyvä ruoka, niin hiljenee vai miten se menee? Niin. joo, tää täytyy olla. Mikä tää niinku on nimeltään tämä ruoka? Mutta tämä on kaldi ja Joo. tämä on simpukka. Joo. Et sim on semmonen, että pitkään höyrytetään. Niin onko meillä sitten vähempi naudanlihaa tai tämmöistä, mitä syödään? Syödäänkö Korean verrattuna vähemmän? Huomaatte, musta tuntuu, että se vähenee. Lihansyönti on vähentynyt kovasti. Lihan. Joo. Joo, kyllä. Ja eiköhän me ennen olla ihan joka päivä kyllä naudanlihaa syöty. Ei, se oli ennen kallista. Mikäs tää on? Paljonko meillä on aikaa? Kyllä meidän pitää lopettaa. Niin herkullista. Kyllä, me syödään kuule tässä kunnolla. Oi, että hyvä. Joo. Eikö mummolle lisää tätä? Minä otan tuolta. Tätä. On se hyvä, mutta kun Vieressä on naudanlihaa, niin tuossa on vielä vieressä vielä parempaa. joo. Ja Plasti. on jo hyvä. Munakoiso. Jotain- Munakoiso. Tää oli munakoiso. Mä en viitti ottaa kaikkea noita mausteita. Kokeile, mä tykkään. Eikö on hyvä? On On hyvä. hyvä maistaa tätä kukkakaalia. Kukkakaali. Tosi hyvä. Onks tää kukkakaali? Siis jotenkin näitä kastikkeita pitäisi oppia tekemään, että oikein mennä kurssille. Entäs munakoiso? Haluatko munakoisoa maistaa? Haluatko munakoiso? Musta sä tykkäät munakoisosta. Maistellaan nyt, kun on kerran tullut. Tässäkin on niin ihana niin tää kastike, että munakoiso, mä oon kokenut sitä vähän vaikea maustaa. Joo. Et se on aina vähän semmonen vetinen ja ei juuri minkään makuinen. Tätä voit sitten maistaa. Tuossa on jotain kalaa. Haluaako joku maistaa tätä? Tää oli hyvä. Tää oli ehkä vähän tulista, että ei ehkä ollut ihan allille. Entäs tämä? Tää on varmaan Se on munakoiso. ihan tavallista munakoista. Minäpäs otan siitä. Joo. Mä voin sinne päin niitä. Tää lasinuudeli, tää on tavallaan juhlaruoka. Oo. Syntymäpäivät tai juhlan häät, jotain semmoista. Oi. Niin se on sen takia, että kun noi lasinuudelit on tosi pitkiä. Joo. Se on niinku pitkää ikää ja Ai jaa. No niin. Kiitos. Mikäs nappi tämä on? se nappi on sieni. Ai jaa. Kyllä. Tässä.
No laita. Laitetaan. Kiitos. Osaatko Lotta vastata, miksi korealainen keittiö on niin hyvä? Mistä se voi johtua, että täällä on näin eri Siis ruoan tärkeys. On ollut pitkään. Niin kuin tulee mieleen, että jos meillä on jotain fine dining jossain, missä on ihan 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15. Tuo mä nyt Silloin kun mä olin Thaimaassa, niin käytiin aina syömässä Helsingistä 2 riidua, jotka sanoi, että sieltä saa suomalaista lihapullia ja mä sitä me ei haluta. Otettiin muuta maistettua. Joo. ainahan se on vähän tuurista, että mitä tilaa. No niinhän se on. No tästä kasvista vähän. No voi elää hyvänä aika, ottakaa nyt itekin. Äiti ei halua enää. Mä haluan maistaa sitä porkkanaa ja sipulia. Joo. Toi on varmaan porkkana olisi. Kyllä. Ehkä meillä eniten on se 3 ruokaa, että meillä on alkukeitto, pääruoka, jälkiruoka. Joo. Sitten me syödään niinku sitä samaa ruokaa paljon enemmän määrällisesti. Salaattia ja sellaista. Niin, ja sitten jos meillä on juhla, vähän isompi juhla, niin onhan meillä sitten niitä salaatteja ja tämmöisiä jotain lisukkeita. Mutta ei ole lähellekään näin montaa erilaista. Ei. Nyt jos meillä on salaattia ja lisukkeita ja jotakin tämmöistä, niin meillä ehkä pöydässä on yhtä aikaa tosiaan se pääruoka tossa. Joo. Joku 2 tai 3 jotain. Joo. Salaattilisuketta jo, että paljon Ja vähemmän. sitten kato, kun on jälkiruot, kun kiiselit tai... Niin, sitten vielä jälkiruoka. Täällä on kimchi maistamatta. Joo, mä oon maistanut täältä jo kimchiä. Annatko paperia? Mulla menee paperia. Anna 2. Oi, kyllä mä alan olla täynnä. Joo. Hei, te Tää on oot hyvä. maistanut noita pikkukaloja noilla, niin Missä ne pikkukalat on? onko ne syötäviä? En mä tiedä, pystykö. Ne. Mä sanoin, että se on vähän pelottava. Nuo. Tämä ja monet noin muut, niin ne on tehty kerralla valmiiksi. Ne on siellä kimchi-jääkaapissa. Aivan. Niin sit se niinku, sun ei tarvii muuta kuin vaan vähän ottaa lautaselle. Vähän niin kuin me tehdään makaronilaatikkoa kerran paljon. Niin tää on tavallaan niinku sit jälkkäri. Vaikka se ei makea ole, mutta otettaisiko me sitä nyt vai? Joo. Nakella olemaan niinku muuten ihan täysin. Me maistettiin silloin, kun me oltiin siellä Charlie Kimin kanssa niissä kuvauksissa. Silloin tätä samaa, se pantiin siksi. Mikä nuru? Nurunchi. Tällä tavalla käytetään niinku, kaikki niinku, hyödyksi. Kun tää on keittomainen, niin tää auttaa sit ruoasulatuksessa. Joo. Aivan, siinä varmasti Sen on. takia keitto pitäisi olla aina kanssa. No niin. Tää on tämmönen Keksintö, lempeä. koska se on niin, ja se on aina makea. Riisi sellaisena on vähän makea. Vähän ei oo oikein makua sillä lailla. Siksi useissa kulttuureissa esimerkiksi ruoan jälkeen juodaan tee. Se oli aika hyvää tuo ja sitten Oliko se tuo tuo lihaa? liha. Joo. Ja sitten tää oli myös hirveän hyvä tää. Joo. Tää oli hyvä. Tää osoittaa mun mielestä myös sen, että miten hyvin osataan maustaa kasviksia. Joo, kuinka helposti, että kun on yhä enemmän kasvissyöjiäkin, niin heillekin löytyy korealaisesta keittiöstä. Tää oli ehkä kuitenkin, mä en tykännyt ihan tästä, miten tuo oli maustettu, niin mä tykkäsin tuosta enemmän. Joo, Joo. mä tykkäsin siitä. Joo. Kyllä, se oli käytännössä, toi oli hyvä. Hyvä. Paitsi toi, Että laitetaan se, jos se kokki ei maa muistanut. jos se unohti. Jos se Tai rillata. Se laittoi ne lihat johonkin toiseen astiaan ja tähän tuli kuoret. Sehän on kymppipussa. Entäs Vesalle? Et mikä oli parasta vai? Eikö mikä arvosana tälle? Tää oli kokin unohdus, jos otetaan pois, niin, mutta kun sitä ei tarvitse välittää, niin 10. Joo. Kun ei missään tullut mullakaan, että en voi ottaa, eihän sitä enää jaksa. Onpa ihanaa. Kiitoksia. Mitä suosittelis kavereille? Kyllä, se Korealainen. on ehdottomasti. Ja mä oikeesti uskon, että nytkinhän Suomessa kun mä asuin siellä, niin oli yksi korealainen ravintola, niitä on monia. Niin kyllä jonain päivänä tullaan tämmöiseen. Siinä on vaan, että se tulee maksaa aika paljon enemmän. Niin, kyllä. Joo. Mut kyllä sitä miettii, kun jos kotiin menee ja me laitetaan
perunamussi ja lihapullat tai makaronilaatikko, niin vähän tulee itku, kun miettii tätä. Että niin. Kyllähän se oli jonkille vähän silleen, että kun mentiin Suomeen matkalle ja Koreassa varsinkin vieraille tulee tämmöistä. Tässä on lihapullat ja muusi. Joo. Ensi kerralla, jos meille jonkin tulee tai korealaisia vieraita, niin kyllä mä yritän keksiä monelle lautasen pari. Joo, sitä pitää oikein niinku miettiä, että minkälaisia suomalaisia, koska kyllähän mekin voi laittaa eri lautasille vähän. Mutta kiitos ruokaseurasta. Ja Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kamsahamnida. Kamsahamnida.